Tällä kertaa C6 Driftin Corvetten kanssa tehdään vähän maalaushommia. Sitä ennen vähän viimeistellään vielä noita kaaria, että päästään siitäkin hommasta kokonaan eroon. Niin katsotaan mitä tuli kuvattua. Vielä sen verran kaarijuttuja tehdään, eli tehdään ne tukilevyt tohon kulmaan. Tehdäänpä siihen joku sapluuna. Jotain tämän tyyppistä. Joo, en tiedä. Siinä pitää sovitella niitä reikiä vähän sen, mikä olisi semmonen hyvän näköinen jako. Ehkä se on jotain tämmöstä sitten. Katsotaan mitä tosta tulee. No nyt tästä on tulossa kyllä liian massiivinen. Vähän sitä tosta ajattelin, että kevennetään vähän sen, ettei tästä tule nyt ihan semmonen hallitseva näky. Tältä näyttäisi sitten melkein lopullinen tuote. Sitä vähän joutuu tuohon sovittelemaan. Ja en tiedä pitääkö tähän nurkkaan tehdä pikku pokkaus, että siitä sen saa tuohon. Tiedä, pitääkö sitä vähän pienentää vielä. Mutta joo, suurin piirtein tällainen. Viimeistellään se vielä tuohon. Se olisi melkeinpä siinä sitten. No miltä se nyt siinä näyttäisi? Muutamalla niitillä jo kiinni. Ehkä pannaan yhdet ainakin tuohon väliin vielä. Mutta kauempaa katsottuna niin mun mielestä ihan ok. Voidaan hitsata kiinni.
kaarihommat on nyt kokonaisuudessaan valmiit, niin varmaan seuraava steppi me ruvetaan, pakkohan näihin joku maali laittaa pintaan ennen kuin täällä mitään muuta kannattaa alkaa tekemään, niin, ja mulla nyt sattumalta on 2K-akryyli kiiltävää mustaa, jotain raskaan kaluston maalia. Saahan niihin joku kiva väri myöhemminkin tehtyä sitten jos haluaa, mutta tehdään nyt mustat niistä. Mutta joo, täytyy siivota paikkoja auto sisältä ja talli ulkoa. No esitellään tähän väliin vähän uusia yhteistyökuvioita, nimittäin tuuningkauppa.comin kanssa. Meillä on tuossa pidetty vähän yhteyttä ja he ilmoittelivat, että he vois lähteä vähän tukemaan tätä mun touhua. Eli tuuningkauppa.comi, kaikki autojen tuning-varusteet ja muu autojen ehostamiseen liittyvät jutut. Ja se mitä mä sieltä ainakin bongasin nyt, että mä tarvin tähän ainakin valoja. Ja varsinkin niitä sieltä nyt niin tuntui löytyvän hyvä valikoima, kaikki lisävalot ja sun muut. Niin joo, en ole avannut pakettia, katsotaan mitä sieltä löytyy. No mitä sieltä löytyy? Kunnon pipo. Varmaan on kattonut mun videoita, että tuolla kaverilla on aika kulunut vanha pipo. Jes, kunnon tuulilasitarra. Vähän vaikea saada tästä yhdellä kädellä toi auki, mutta oonkin miettinyt, että kun tuli myytyä jo aurinkolipat pois, että millähän mä peitän ton ikkunan yläosaan, nimittäin aurinko on aika aikaiseva juttu sitten kesällä, varsinkin ilta-aurinko. Kaivetaan mitä täältä muuta löytyy. Mä luulen, että täällä on jotakin. Täällä on jotain pikku herkkuu mukana. No sitten, nää varmaan on se pääjuttu. No tää oli se juttu, mitä mä alun perin, mistä mä kiinnostuin, on siis valot. Muun muassa, eikös Lapuollakin ajeta vielä syksyllä ja valot täytyy olla. Ja muistaakseni säännöissäkin taisi olla joku maininta, että autossa täytyy jonkunlaiset valot olla. Ja mä oon sitä tässä miettinyt, että laitanko mä nyt jonkun työmaavalon tähän taakse vai mitä, vai saisiko jotakin ihan kunnollista valoratkaisua tähän. Eli ajatus, että se tulisi johonkin tähän. Tämä näyttäisi todella hyvältä. Ja se olisi siis vaan tämän niin kuin lasin takana tuolla. Ja sieltä sitten valaisisi sen mitä valaisee varmasti ihan riittävästi. Mä luulen, että tulee ton läpi ja valaisee ihan tarpeeksi, niin voisi olla aika hyvän näköinen. En tiedä, haluaisiko laittaa vielä vino. Ehkä suoraan oikeastaan. Se sopisi oikeastaan todella hyvinkin, ei tule mistään yli ja varmasti näyttäisi aika hyvältä. Mutta joo, mitäs muuta? Täällä on siis kiinnitysrautaa. Joo, eiku hetkinen, niinhän me sovittiin, että siis kyllä, lisää jarruvalo, sekin taisi olla, en nyt muista oliko Pro 2-säännös, taisi olla, että siinä ei ollut pakollinen, mutta johonkin näkyvälle paikalle lisää jarruvalo, kyllä, se täytyy olla kytkettynä, täytyy muuta muistaa tehdä johtosarjaan tolle omat jutut sitten. Ja no niin, tietysti kunnon tarrat saadaan sieltä mainostamaan yhteistyöstä. Täällä on muuten varmaan ne kiinnitysraudat sitten näille Seekereille. Seeker Ultima, mikä tää malli oikeastaan oli, Seeker Ultima 10. Tollanen malli. Tietääkseni pitäisi löytyä nyt myös tuuningkauppa.comin sitten valikoimasta. Joo, eli täältä löytyy sitten kiinnitystarvikkeet. Mä en nyt vielä osaa sanoa mikä se kohta ja paikka tälle tulee sitten olemaan, että kai se jossain tällä alueella on, mihin se loksu päättyy ja toi sitten tulee. Eiköhän se siinä ole ja se selviää sitten jotenkin. Todennäköisesti joudutaan vähän tekemään jotain omia ratkaisuja. Varmaan ihan mitään valmista ei siitä tule. Joo, sääli ettei päästä nyt heti kokeilemaan oikeastaan
oikeastaan, että miten tämä toimii ja miltä se näyttää, ja mä luulen, että meidän tämä asentaminenkin jonkin verran tässä viivästyy, ei varmaan päästä ihan tälle keväälle tätä nyt vielä tekemään ja ehkä sille ei sitten vielä tässä kesäaikana olekaan pakollista, mutta viimeistään syksyksi se hoidetaan kuntoon. Niin joo. Mutta joo, käyköhän katsomassa tuuninkauppa.comin sivut ja sanokaa terveisiä Karakteritallilta, niin saadaan sitä kautta vielä näkyvyyttä sinne päin. Joo, päästään asentamaan varmasti syksymällä sitten valoja. Tässä kohtaa perehdytään tietenkin enemmän nyt vielä siihen, että saadaan auto ylipäänsä liikkeelle. Se tässä on tärkeintä. Niin jatketaan siitä. Kiitos vielä tuuninkauppa.comille. Aletaan valmistelemaan seuraavaksi sitä maalausta. Viimeksi kun mä maalasin, niin sitä ei lähtenyt sitä tomua kovin paljon siitä ilmaa, mutta mä oon ymmärtänyt, että osa maaleista niin kuin pölyää enemmän, eli siitä lähtee semmoista enemmän jotain pisaraa. En tiedä yhtään mistä se johtuu, mutta äkkiä kun me nyt vedetään tähän vähän suojaa ja ehdottomasti mä haluan lattia suojata ja se ainakin siinä tapahtuu, että mitä näkee kun jengi maalailee omissa autotalleissa, niin se lattia on sitten sen värinen, auton värinen, niin sitä ei nyt haluta täällä tapahtuvan, niin vedetään joku suoja siihen ja oikeastaan ei tää nyt mitään ihmeellisiä vaadikaan. Mä vähän luulen, että tällä kertaa tämmönen suojauksen taso saa riittää. Eli ei nyt ihan tarkoituksella maalata mitään mustaksi, mikä ei ole tarkoitus mennä. Ja toiseksi, että talliakään tuskin tarvii sen paremmin suojata. Luulisin näin. Sitten vaan putsataan kaikki toi pois tuolta ja käydään tinnerillä läpi kaikki putket ja kaikki mikä on tarkoitus maalata. Nämä nitriilikumihanskat on kyllä moneen hyviä, mutta tätä tinneriä ne ei kestä. En oikein ole keksinyt muuta, mutta sehän se muuta kuin sitten tää homma on tehtävä paljain käsin ja ei tuo nyt niin kova myrkky ole. Ja joo, eihän siinä. Siis tarkoitus on maalata oikeastaan putket. Totta kai tuohon lattiaan varmaan tulee, en tiedä, ehkä sekin voisi sen vaan vetästä mustaksi siitä sitten myös. Varmaankin niin, mutta näitä muita osia ei ole mitään tarkoitusta suihkia sen enempää. Kunhan saadaan hyvä suojaväri tuohon putkille. Mutta joo, eli tinnerillä rasvan poistoa sitten vaan. No joo, kyllähän se niinku aika tymäkkäinen onkin. Täytyy laittaa toi maski päähän ja ilmanvaihtoa vähän tänne. Kyllähän sieltä lähtee aika paljon mustaa pois, niin tehdään toi nyt kunnolla. Nyt on kaikki tinnerillä pyyhitty useampaan kertaan ja systeemit siinä valmiit. Onko mulla kaikki kunnossa? Eiköhän siinä nyt oo. Nämä pitää ne joka kerta opetella uudelleen, nämä ruiskuusäädöt. Jos vaan alkaa maalaa, niin näiden kanssa on ihan kusessa. Tosta viuhka, varmaan saa alkaa kiinnikko. Niin pyöreetä, putkee, maalimäärää. Mikäs tää oli? Mikä tää nyt oli?
Pitääks kattoo vielä täältä paineet. Ensin paineet kuntoon, liukka kiinni. Sitten maalimäärää. Joku paperi tuohon varmaan pitää laittaa, että saa siihen koe. Ampuu vähän ja sitten vaan aletaan maalaamaan. Niin maalit on tässä. Tuosta saadaan tuosta asteikko, millä pannaan kovetteet ja ohentimet. Tai joku halpa muutaman kympin ruisku. Maalit on saaneet nyt kuivaa siinä vuorokauden, niin lopputulos näyttäisi tältä. Siis jotenkin ihan mielettömän hyvä toi kiilto. Aika jotenkin makeen näköinen. Muutenkin toi maali on niinku ehkä parempi kuin se edellinen, mitä mulla oli aiemmassa projektissa. Ja sekin oli 2K-akryyliä, mutta matta mustaa ja se tuntuikin siltä, että se oli jotenkin tosi heikkoa. Ja tää on selvästi, tuossa on niinku kunnon tommonen kalvo päällä, eli luulen, että tästä tulee ihan hyvä. Revitäs nämä muovit tästä pois. Niin, joo, se pöly, mistä mä tosta puhuin aiemmin, niin sitähän täällä on kyllä, että joka paikka on semmosen pienen niinku maali tomun peitossa. Mutta ei se mitään, ei täällä mitään kriittistä, onneksi ei mitään polkupyörää tullut säilytettyä täällä, ja totta kai sitä on vähän peittää paremmin ehkä ainakin tämä. Se voi olla, että tällä sisäpuolella tuonne lasiin on saattanut päästä ihan vähän maaliikin, ja voihan se olla, että tuonne moottoritilaankin jostain raosta on mennyt, mutta ei se mitään, en mä usko, että siinä mitään kriittistä, mitään pahempaa on tapahtunut, niin joo, otetaan muovit pois ja katsotaan se lopputulos sitten vielä. Ihan hyvältähän tuo nyt näyttää tuo lopputulos. Hyvä kiilto ja tuntuu tasaiselta ja kestävältä. On tuolla nyt pari paikkaa varmaan, missä vähän ohuemmin maalia, mutta ei se mitään. Yllättävän paljon tuo turvakaaria tehdessä sain kyllä kolhittua näitä kynnyksiä, mutta ei se mitään. Joo, se olisi varmaan sellainen lopputulos tässä kohtaa, ja seuraavalla kerralla taas jotain ihan muuta, todennäköisesti ehkä jotakin noihin sähköihin liittyvää, ainakin päästään valmistelemaan, niin kiitos ja ensi kertaa.